Siinähän on tota... Tuossa on tota... Margarita, joo, tommonen ötkäri. Sitten tulee noita kasviksia vielä ja sitten on, tota mozzarella. Ei ole buffalo mozzarella, mutta mozzarella. Tollasen nyt se on. Lihat on syöty. Ei saatu kaikkea kyllä mahtumaan. Niin tossa on tuo lihanpala vielä tossa. Mä en pystynyt syömään sitä kyllä. Mutta joo. Onko pesä? Katsotaan toi pohja. Onko se hyvä? Taitaa se on ihan hyvä olla. Noniin. Semmonen nyt siitä tuli. Joo. Ja sieltä tulee lisää tota niin kalkkuna. Makkaraa. Minähän mitään paskasikalle syö. Katsotaan sitten pohjaa tästä. Katsotaan sitten pohjaa. Ai, aivan.